Ihan kiva taas kerran tulla tähän saliin vähän samoissa asioissa. Joskus parisenkymmentä vuotta sitten käynnistettiin Stakesissa kouluterveyspäivät. Kokoonnuttiin monta kertaa tähän saliin ja täällä oli väkeä niin, että gardiinitkin meinasivat lähteä ikkunoista. Parhaimmillaan 600-700 ihmistä kasassa. Sitten ne loppui jossakin vaiheessa ja onneksi on tullut nyt uusia tapoja järjestää samanlaisia kokonaisuuksia. Mä kerron aluksi vähän ajatuksistani ja sitten mekoulu kehittämisestä. Miksi näin? Me ollaan ihan alussa. Ihan alussa. Vanhan katedraalirakentajien tarinan mukaan kadulla tai työmaalla on kivenhakkaajia ja heiltä kysytään, mitä he tekevät. Joku sanoo, että tässä mä kilkuttelen kiviä. Toinen sanoo, että mä rakennan katedraalia. Me kilkutellaan kiviä tällä hetkellä ja me rakennetaan Jumalan taloa, voidaan sanoa näin. Mutta emme tiedä, onko se katedraali, moskeija, sipulikirkko tai ihan jotain muuta. Me ollaan niin alussa. Eli on olemassa suuri idea ja sitten tehdään käytännössä asioita, mutta induktiivisesti, että muutaman vuoden kuluttua sitten hahmottuu, mitä se todella on. Kuinka moni teistä tietää Me-säätiöstä jotain? Okei, ei tarvitse selittää siitä. Ihan lyhyesti parin menestyvän startup-yrittäjän perustama säätiö, jolla he halusivat antaa takaisin Suomelle sen osan siitä valtavasta omaisuudesta, kun he saivat. Ja säätiön tehtävänä on 15 vuoden aikana pyrkiä vähentämään syrjäytymistä, lasten, nuorten, lapsiperheiden syrjäytymistä ja eriarvoistumista niin, että vuoteen 2050 mennessä kukaan lapsi ei enää syrjäyty. Ihan mä kerron nyt näistä tausta-asioista niin sen takia, että vuosi sitten säätiön toimitusjohtaja Ulla Nuut soitteli mulle ja kysyi, että tuutko sä käymään Ruoholahdessa. Ja mä tulin käymään, juteltiin jonkin aikaa ja sitten kysyi, että lähtisin, miksi mä mukaan jollakin tavalla tämmöisessä pääarkkitehdin roolissa me koulukehittämiseen. Vähän aikaa mietin ja sitten tuumin, että enpä se ole koskaan saanut olla arkkitehdin roolissa ihan oikeasti. Joskus yrittänyt kotona, mutta ei onnistunut sekään, kun meillä on vahvempi tahto pääarkkitehtina. Niin sitten lupauduin kyllä, enkä todella tiennyt, mihin lähdin mukaan. Se on ollut aika tavalla vauhdikkaasti liikkuva juna ja se, mistä mä uskallan kertoa vähän luottavaisemmin, on se, mitä mä itse ajattelen, mutta en todellakaan vielä kovin paljon siitä, mitä Me-säätiön mekoulun kehittäminen tarkoittaa. Se, mikä on ohjannut mua hyvin paljon, on ajatus tuen niin kuin luonteesta. Mitä tarkoittaa lasten ja lapsiperheiden tukeminen? Ja sen kanssa mä oon askarrellut. Oikeastaan mä oon poistanut sanastostani muun muassa sanan erityislapsi, koska minulle kaikki lapsiperheet ja lapset ovat erityisiä. Jokainen tarvitsee tukea. Ja kaikkia tuetaan. Siis tukeminen sinänsä on lapsuuteen ja aikuisten lasten suhteeseen kuuluva välttämätön asia. Mä yritän sitten hahmotella itselleni, että mitä se tuki sisältää, niin mä hahmottelen sen neljään ryhmään, että se on hoivaa, kasvatusta, opettamista ja huoltoa. En juuri puhu vanhemmista, puhun pääasiassa läheisistä aikuisista. Koska minusta puhuminen vanhemmista on jollakin tavalla yhdestä avaimereijästä isoon huoneeseen katsomista. Ja varsinkin keskittyminen vanhemmuuden tukeen ja sen ohjelmointiin niin on minusta hyvin kapeaa ja vierasta todellisuudelle. Siksi puhun läheisistä aikuisista, jotka tuottavat jokaiselle lapselle hoivaa, kasvatusta ja opettamista. Ja itse asiassa se lasten elämä paljolti määräytyy sillä, että miten tämä osa lapsen elämän tukemisesta, miten se toimii. Sitten me ollaan runsaan 100 vuoden kuluessa rakennettu Suomeen lapsen läheisten aikuisten rinnalle tämmöinen, jota mä kutsusin vastikkeellisen huollon järjestelmä. Ihan tarkoituksella valinnut tällaiset sanat kuin vastikkeellisen huollon järjestelmä. Siinä ihmiset eri tavalla erilaisten oravannahkojen välityksellä palkkiolla tulevat mukaan lapsen ja perheen rinnalle.
Ja se on aika iso järjestelmä. Kokonaisuudessaan yli 15 miljardia euroa vuodessa. Ja siihen on rahat lisääntynyt koko ajan, erityisesti viimeisen 30 vuoden aikana. Ihan vuoteen 2015 saakka on tullut lisää rahaa. Ja mä jaan sen kolmeen osaan, eli siellä on perhekustannen tasaus, tulonsiirrot. Siellä pyörii noin 3 miljardia euroa hieman yli. Sitten on tämä ammatillinen universaalituki, neuvolat, varhaiskasvatus, koulutus, oppilashuolto, liikunta, kulttuuri, niin päin pois. Siellä lähes 10 miljardia, jossain 90 miljardin vaiheilla. Ja sitten on ongelmiin erikoistunut tuki. Ja siellä on sairaanhoito, lastensuojelu, erityisopetus, kasvatus ja perheneuvolat yli 3 miljardia euroa. Tästä koostuu suurin piirtein se 15-16 miljardia. Ei me kukaan tiedä, koska tämä ei ole ketään kiinnostanut tämä laskeminen kunnolla. Yrityksiä on kyllä tehty, mutta ei ole saatu sitä aikaan. Ja näin tavallaan meidän lapsen ympärille on kehittynyt sitten tämmöinen hyvin monimutkainen kasvuekosysteemi. Ja käytän tässä Bronfenbrenneriä. Kuinka moni on tenttinyt Bronfenbrenneriä? Vahinko, että se on jäämässä pois. Minusta se on edelleen, varsinkin sitten sen jälkikehittelyt sellaisia. Lähtee siitä, että meidän siis maailma muodostuu tämmöisistä isosta kokonaisuudesta, jossa on tämä mikromaailma lapsen lähellä, mutta se mikromaailma ei ole millään tavalla eristäytynyt, vaan se on makromaailman ja edelleen laajempien systeemien ohjaama. Ja nyt tällä hetkellä voidaan sanoa, että tämä kasvuekosysteemi koostuu kehitysyhteisöistä, suhteellisen itsenäisistä kehitysyhteisöistä, jotka on lapsen silmästä yhteisöjä nimenomaan. Perhe, asuinalue, päiväkoti, koulu, harrastukset, media, omat kaverit, näin päin pois. Sitten toinen ulottuvuus on palvelut. Ja mulle on aika tärkeää tehdä ero kehitysyhteisöjen ja palvelujen välillä. Lapselle kehitysyhteisö tarkoittaa sitä, että se on jotain sellaista paikkaa, missä hän jatkuvasti testaa, olenko hyväksytty, saanko onnistumisia, onko minulla ystäviä ja näin päin pois. Palveluissa käydään, on asiakasmuotoisia. Ja käytännössä palveluihin usein mennään ongelmamäärityksen kautta. No miten tämän koko tämän kokonaisuuden rakentamisessa me ollaan onnistuttu? Tavallaan erittäin hyvin. Meillähän puhuttiin, itsekin on käynyt maailmalla puhumassa suomalaista lasten ja nuorten menestystarinasta kymmenien vuosien ajan. Mutta sitten alkoi tulla ongelmia. Eikä ne tavallaan uusia ne ongelmat. Olen löytänyt varhaisimman keskustelun hallinnon hajautumisesta 1940-luvulta. Ja silloin virkamiestutkintokomitea pohti aika tavalla hallinnon hajautumista ja sitä, että virkamiehet ei tunne, mitä naapurissa tehdään, kunnassa ei tiedetä, mitä valtio tekee ja valtiossa ei tiedetä, mitä kunta tekee. Ja esitti, että pitäisi aloittaa virkamieskierto. Siitä lähtien löytyy kirjallisuutta jatkuvasti että hallinnon hajanaisuudesta. Erittäin hyvä kuvaus on vuodelta 1979 kansainvälisen lastenvuoden komitean mietinnössä. Eli hyvinvointipalvelujen laajentuessa ne ovat sektoroituneet, yksi viranomainen hoitaa yhtä asiaa. Palvelun lisääntymisen tuloksia ei ole järjestelmästi arvioitu. Mieluummin on perustettu uusia organisaatioita kuin arvioitu olemassa olevia organisaation toimintoja uudelleen. Tällä kohtaa tulee mieleen sote-uudistus. Ja sitten on tuoreempana tämä Eerika-tapauksen tutkimusdokumentti, jonka te varmaan tunnettekin ihan hyvin. Eli järjestelmä on hajanainen ja koordinoimaton, ei toimi lapsen edun mukaisesti. Toimintaohjeistus puuttuu, kommunikaatio riippuu yksittäisten työntekijöiden epävirallisista sosiaalista verkostoista, pakottaa ylivarovaisuuteen, oman aseman turvaamiseen, ei lapsen edun ajamiseen. Kellään ei ole kokonaiskuvaa. Ja miltä tulevaisuus sitten näyttää? Tai otetaan vielä yksi tämmöinen taaksepäin tuleva. Tämä on mun yksi lempitutkimuksiani. Linna teki 1980-luvun puolivälissä perhe- ja kasvatusneuvoloista. Pohdinnassa hän kirjoitti näin. Byrokratisoituminen ja ammatillistumiskehityksen myötä työ on rajautunut, on selvennetty ammattien rajoja, samalla kavennettu toimintakenttää. Tunneneutraliteetti on mitä ilmeisemmin ollut hävittämässä inhimillisyyttä työstä. Tämä on johtanut mun ajattelemaan, että miten ihminen muuttuu ammattihenkilöksi, organisaationsa soturiksi ja taas uudelleen ihmiseksi. Monta kertaa jopa päivässä. Kahvitauolla ollaan ihmisiä, sitten mennään vastaanottohuoneeseen ja ollaan ammattihenkilöitä. Ihminen muuttuu kuraattoriksi, psykologiksi, opettajaksi.
kaupunginjohtajaksi, näin päin pois. Ja nyt tämä on aika jännästi ihan tuoreessa asiassa esillä, nimittäin sain joitakin aikoja sitten Espoon koulupsykologian tutkimuslinjauksen, ja se alkaa näin, että perustehtävänä on toteuttaa oppilas- ja opiskelijahuoltolain edellyttämää ja näin päin pois. Ja nimenomaan sellaista opiskeluhuoltoa, jota opetukseen ja koulutukseen osallistuminen edellyttää. Ja ihan lopussa todetaan vielä, että koulupsykologin tutkimuksia toivottaessa kutsutaan perheen verkostoneuvottelu, jonka perusteella tehdään sitten, tämä psykologi päättää, että saako hän osallistua tai osallistuuko hän, tekeekö hän tutkimusta. Ja sen tarkoitus on tuoda lisätietoa koulun tukitoimien suunnitteluun, mutta ei hoidon suunnitteluun niinkään. Kun mä luen tätä, niin mä näen juuri tämmöisen, se mitä Pirkko Linna kuvaa tuolla aikaisemmin, eli ihminen on muuttunut ammattihenkilöksi, jota organisaatio ohjaa. Ei mitään siitä, että koulupsykologi olisi olemassa sen takia, että hän edistää lapsen hyvää kasvua ja toimintaa ja toimii tiimin jäsenenä. Ja tämän tyyppisiä ohjeita meidän maailma on täynnä. Tämä on vain yksi esimerkki näistä. Kun sitten yritän itselleni kuvata, että mistä on kysymys, niin mä oon pelannut, että kertoisin urheiluesimerkkejä, mutta auditoria katsoessani en kerro niitä. Mä yritän mennä itselleni vieraamalle alueelle, eli otan musiikkia tähän. Ensin kuitenkin se, että mulla niin kuin tällä hetkellä tutuin ympäristö, jota mä oon nyt 10-15 vuotta harjoitellut, niin on tämmöinen yritysmaailman tietointensiivisten palvelujen tutkimus, jossa voisi sanoa, että koulun tai yleensä lasten palvelut on tämmöisiä sopeutuvia tietointensiivisiä palveluja monimutkaistuvassa ympäristössä. Eli perustason työntekijä ratkaisee tuloksen korkean tason asiantuntijana, ihan samanlaisia kuin IBM ja muut tämmöiset kansainvälisen tutkimuksen kohteena olevat asiat. Mutta jos haetaan sitten vähän niin, ja sitten tämän tyyppisissä organisaatioissa ja jopa Irakin sodassa menestyksellisesti käytettiin tiimijohtamista, luovaa yhteistyötä. Siis olennaista on se, että ne perustasolla olevat ihmiset toimii yhteistyössä. Irakin sodan johtava kenraali on kirjoittanut tästä hyvin mielenkiintoisen kirjan, jossa hän pohtii, että hierarkkinen johtaminen ei toiminut, niin piti sen jälkeen jakaa ne joukot tämmöisiin itsenäisiin tiimeihin, joilla toki oli ylhäältä annettu tehtävä, mutta jotka sai toteuttaa sitä aikataulua itsenäisesti. Eli se, mikä toimii sodassa, niin ei välttämättä näytä toimimaan suomalaisissa lapsiperhepalveluissa, vaan pitää antaa ylhäältä aika tarkat määräykset. Okei, kun sitten lähdin hahmottamaan tätä, niin ajattelin ensin, että tämä on niin kuin orkesteri. Lapset salissa, kapellimestari johtaa, vanhemmat solisteja, ammattihenkilöt muusikkoja. Ja ajattelin, että se olisi sellainen malli, että miten pitäisi saada yhteistoimintaa. Mutta nämä viimeinen vuosi tuolla Saappaat Savessa, parissa kaupungissa ja 5.-6. koulussa, yhteensä tuommoinen yli 40 päivää ihan siellä perustasolla, niin on kallistanut mun mieleni oopperan suuntaan. Eli lapset on salissa, ohjaaja johtaa, tulkinta kehittyy yhteistoiminnassa, vanhemmat ovat päärooleissa, muut läheiset aikuiset ja universaalipalvelujen ammattihenkilöt ovat orkesterin muusikkoja. Ja sitten meillä on oopperan kuoro, joka on ongelmin erikoistuneiden ammattihenkilöiden muodostama. Ja nämä, tavallaan se iso kysymys on se, että miten nämä vanhemmat, tämä orkesteri ja kuoro saadaan toimimaan yhdessä. Ja mulle se havainto on ollut tässä, että nimenomaan tämän orkesterin ja kuoron erottaminen toisistaan. Ne ei pelaakaan samassa, ne ei olekaan yhdessä, vaan on selvästi kaksi eri asiaa tuolla arkielämässä. Nyt mä palaan tähän psykologiohjeeseen, niin jos me ollaan semmoisessa tilanteessa, että oopperassa niin kuin jokaista henkilöä ohjaisi hänen taustainstituutionsa, joka määrittelee sisällön ja rajan ja ilmoittaisi, että näillä ehdoilla ja vaatimuksilla voin tulla oopperan kuoroon laulamaan. Ei tulisi mitään. Ja tällä me toimimme tällä hetkellä. Eli instituutiot ja niiden professiot ohjaavat voimakkaasti sotureitaan, ja yhteistoiminta on mahdollista vain näiden annettujen rajojen ja sisältöjen puitteissa.
Ja silloin tavallaan se kysymys, että me teemme hirveästi työtä, että ne perustason työntekijät asenteellisesti muuttuisivat ja tekisivät yhteistyötä. Niin se selittää sen, miksi 40 vuoden tai jopa 80 vuoden kuluessa emme ole saaneet merkittäviä tuloksia, vaan tämä hajanaisuus, sektoroituneisuus, pirstaloituneisuus vaan kasvaa. Eli yksi keskeinen käsite on rakenteellinen välinpitämättä. Meillä on rakenteellinen välinpitämys suhteessa lapsen luonnolliseen kehitykseen ja sen monimuotoisuuden ehtoihin. Ja meillä on rakenteellinen välinpitämättömyys vakiintuneisiin instituutioihin. Me emme kyseenalaista niitä, me emme ihmettele sitä, että miksi julkiset palvelut ovat ainoat, joissa ammattirakenteet ovat samat kuin 1900-luvun alussa. Miksi ihmeessä meillä edelleen puhutaan opettajista, lääkäreistä, sairaanhoitajista, kun tuolla muualla maailmassa ei ole puhelinasentajia enää, on monenlaisia ammatteja, jotka on kadonnut. Mutta me emme aseta kyseenalaiseksi näitä, vaan me yritämme sillä vanhalla rakenteella, vanhalla ammatti- ja organisaatiorakenteella selvitä tulevaisuuden haasteista. Ja sen nimi on rakenteellinen välinpitämättömyys. Eli me tarvitaan laajaa, kestävää systeemistä uusiutumista, ei uudistamista. Ei ulkoa tehtyä, vaan uusiutumista, niin kuin metsä uusiutuu myrskyn jälkeen tai jotain tämmöistä. Eli sisältäpäin lähtevää uusiutumista. Ei kannata lisätä euroja tähän luutunuisen järjestelmään, vaan investoida uusiutumiseen ja lähteä sitä realismista, että ehkä meidän on tultava toimeen 10% pienemmillä euroilla. Onko se mahdollista? Mä oon aika vakuuttunut siitä, että viisaammin, paremmin järjestäen me saadaan parempaa tukea lapsiperheille pienemmillä kustannuksilla, kunhan me vaan uskallamme aidosti uudistaa. Ja se tarkoittaa sitä, että ei enää puhuta lastensuojelun kehittämisestä, peruskoulun kehittämisestä, neuvolan kehittämisestä, ei näitä instituutioiden kehittämisestä ja niiden sisäisen kehittämisen lisäksi keskinäisestä vuorovaikutuksesta ja rajapinnoista. Se on melkein samaa, kun puhuisimme jostakin tuolta vuosisatojen takaa keski-eurooppalaisista linnarakenteista. Joka kukkulan päällä on linna ja taistellaan niiden välissä olevasta maastosta. Ihan samaa, tai joku heimoyhteiskunta tai tämmöinen. Kyllä meidän olisi siirryttävä nykyaikaan tästä. Ja sitten me lähettäisin siitä, että lapsen tuki järjestetään kokonaisuutena tarpeen mukaan, ei jaettuna instituutioiden mukaan. Ja ennen kaikkea kaiken tuen tehtävä on vahvistaa lapsen ja lapsiperheen arkea, sen arjen läheisten aikuisten ja lasten välistä vuorovaikutussuhdetta. Vain harvoin korvata sitä, useimmiten keskittyä sen vahvistamiseen. Ja sitten tämä syrjintää aiheuttavien olojen poistaminen, se on meidän keskeinen haaste. Ja silloinkin sekä lastenperheiden arjesta että ammatillisten palvelujen järjestelmästä. Tässä on ne meidän isot kysymykset. Ja sitten meidän pitäisi uudistaa tätä oppivelvollisuuskoulutusta. Mä en puhu oppivelvollisuuskoulusta, en puhu koulusta, vaan puhun kouluyhteisöstä ja koulutuksesta. Ja nyt kaiken lähtökohtana voisi olla YK:n lapsen oikeuksien sopimus. Kuinka moni teistä voi sanoa, että tuntee sen sopimuksen ja sen toimeenpanosta annetut ohjeet? Musta aivan liian vähän lähdetään tästä sopimuksesta. Se on erittäin hyvää materiaalia. Ja varsinkin tässä yhteydessä, kun puhutaan lasten syrjäytymisestä, niin silloin nämä, että pitää pyrkiä aktiivisesti tunnistamaan ne lapset, on kerättävä syrjinnän tunnistamiseen tarvittavia eriteltyjä tietoja, se edellyttää muutoksia hallintoon, voimavaroihin ja koulutusta asenteiden muuttamiseksi. Ja sitten erityisen tärkeää, syrjimättömyysperiaatteen soveltaminen ei tarkoita identtistä kohtelua, vaan oikeudenmukaista kohtelua. Se oikeudenmukainen kohtelu ei saa olla mikään positiivinen diskriminaatio, vaan se pitää olla perusasia. Ja positiivista diskriminaatio tulee vasta silloin, esimerkiksi omaisuusveron kohtelu, verotuksen muutos viimeisten 20 vuoden aikana, se on positiivista diskriminaatio. Niille, joilla on runsaasti, niin annetaan vielä enemmän. Ja se on minusta positiivista diskriminaatiota. Terminologia on hyvin vaarallista, jos ei me koko ajan mietitä, mitä se tarkoittaa. Meidän on ryhdyttävä erityisiin toimenpiteisiin syrjintään johtavien olosuhteiden poistamiseksi. Ei syrjinnän uhriksi joutuneen lasten korjaamiseksi pelkästään, vaan olosuhteiden poistamiseksi tai lievittämiseksi. Tämä on tosi hyvää tekstiä vuodelta 2003 ja yleisperiaate
toisen artiklan soveltamisesta. Ja tähän tulee sitten mesäätiön toimeksianto. Eli tavoitteena on vähentää syrjäytymistä, ja iso unelma on se, että 2050 ei ole enää syrjäytyneitä lapsia. Kriteereitä, kun tukea harkitaan, niin on se, että tavoitteena maailman paras, ei riitä siis Helsingin paras, ei Uudenmaan paras, vaan pitää olla maailman paras. Iso vaikutus ja skaalautuvuus, tavoitehakuvuus, mitattavuus, kokeileminen ja riskinotto. 25% rahoituksesta hyväksytään, pitää epäonnistua. Jos ei epäonnistuta, niin silloin rahoittajat lopettaa rahoituksen. Ja toinen tärkeä asia on, mistä puhuu usein toi hallituksen puheenjohtaja, että jos sitten kehittää asioita niin pitkälle, että sitä esitellessä ei tarvitse yhtään hävetä, niin on kehittänyt liian pitkälle. Pitää ruveta kokeilemaan niin, että joutuu häpeämään, kun kokeilee, koska silloin ollaan riittävän varhaisten arjessa ja testataan siitä, että nämä hommat todella toimii. Hän puhuu usein häpeäversiosta, kun hän esittelee asioita. Eli nämä on niitä ohjeita, joita me saamme. 4 strategiaa, mielenterveys, työllistäminen, harrastukset ja koulutus. Ja me koulukehittäminen keskittyy esi- ja perusopetukseen. Homma alkoi viime vuonna keskustelemalla. Kansallinen ohjausryhmä on kutsuttu. Nyt pari viikon päästä on 2 päivän istunto, jossa pohditaan näitä yleisiä kysymyksiä. Löydettiin 2 yhteistyökumppania, Espoon kaupunki ja Lohjan kaupunki. Espoosta 1 iso yhtenäiskoulu on tämmöinen Living Lab-ympäristö ja Järnefeltin alue, 5 koulua tuolta Lohjalta. Keväällä aloitettiin, organisoituttiin ja käytännössä nyt elo-syyskuussa on saatu rekrytoitua molemmille alueille 3 henkilötyövuotta mekoulukehittäjiä. Ja uusi ohjelmajohtaja aloittaa Tiina-Maija Toivola Yrityskylä-säätiöstä niin joulukuun alussa. Kaikki tämä kertoo siitä, että me ollaan ihan alussa vasta. Miten me ollaan tehty? Me ollaan organisoitu. Sitten me on käyty avointa keskustelua aika paljon tuolla kouluissa. Rehtoreiden yhteistyötä, sparrausta. On käyty Niilomäki-instituutissa, kasvatustieteen tutkimusyksikössä Jyväskylässä eri tavalla tavattu asiantuntijoita näiltä alueilta. Ja sitten digitaalisuus on ollut sellainen, jonka kanssa on työskennelty aika paljon. Ja sitten me puhutaan dialogiloikasta. Eli nyt on jo käynnistetty kaikkien 5-6 koulun henkilöstölle Kai Alhasen vetämä dialogisuuskoulutus, eli koko henkilöstölle, sitten tiimeille, johtoryhmälle, näin päin pois. Useita koulutustilaisuuksia. Lähdetään siitä, että jos koko henkilöstö ei ole innostunut ja oppinut yhteistoimintaan, niin ei kannata sitten hirveästi vielä askarilla pikkuasioiden kanssa. Me ollaan keskusteltu erityisesti koulun vahvuuksista ja haasteista. Ja tämä on aika jännä prosessi. Mä oon aika monessa ryhmässä istunut, jossa on ihan sama kysymys aina asetettu, että mitkä on teidän koulun vahvuudet ja haasteet syrjäytymisen vähentämisessä. Haasteita tulee, mutta vahvuuksia saa hakea melkein niin kuin sorkkaraudalla esiin. Poikkeuksiakin on, mutta yleisesti ottaen niin koulussa ei ole semmoista valmista mielikuvaa siitä, että mitä me tehdään ja missä me ollaan onnistuttu. Ja sen takia tämä koulun oma tarina on nyt semmoinen keskeinen asia, jonka työskennellään. Koulu osaa kertoa, mistä koulu on tullut, mitkä on ollut vahvuuksia, mitkä on ollut haasteita, mitä viimeisen 3, 4, 5 aikana on onnistuneesti kehitetty ja mitä juuri nyt tehdään ja kehitetään. Sekin on monasti semmoinen, että ne täytyy kaivaa sieltä esille. Sitten niitä löytyy paljon. Syrjäytymiskehitys, mitä se tarkoittaa, siitä on puhuttu aika paljon. Olennaista on se, että kukaan ei ole syrjäytynyt vielä oppivelvollisuusikäisenä alle 16-vuotiaana. Sen takia me puhutaan syrjäytymiskehityksestä, syrjäytymisvaarasta. Ja siinä on nämä 2 elementtiä, oppilassa näkyvä vaara ja sitten lapsen kasvuympäristössä näkyvä vaara. Luokan työrauha on osoittautunut hyvin keskeiseksi asiaksi. Mitä olisi, miten se tehdään mitattavaksi, millä tavalla sitä hallitaan, opettajien työnohjaus, sparraus ja mentoroitu. Sitten meillä on vähitellen syntymässä tämmöinen oma kieli. Esimerkkinä on juuri tämä kestävä uusiutuminen, kouluyhteisön kestävä uusiutuminen. Meillä aina tulee punainen valo, kun joku mainitsee sanan ongelma. Meillä on vain lapsen kehityksen haasteita ja haastavia ja haavoittavia kasvuympäristöitä, mutta ongelmaksi ne muodostuu vasta sitten, kun ammattihenkilöt määrittelee ne ongelmaksi.
Ja kustannusvaikuttavuus on iso kysymys, siitä puhutaan paljon. Oppilaan tuen toiminnan ohjaus on sellainen, mistä me keskustellaan. Tuloksellisuusdialogi on yksi asia. Tämän tyyppisiä asioita on mukana. No sitten muutamia, nämä on ehdotuksia, mutta tällä tavalla me työskennellään nyt, kun me haetaan, mitä tämä pidemmän ajan linjan kehittäminen voisi olla. Ne on ensin tämä uskottava yhteinen tarina tulevaisuudesta kahdella tasolla. Meillä voisi olla kansallinen uskottava yhteinen tarina ja sitten jokaisella koululla oma tarina. Ja ne syntyy nimenomaan sillä tavalla, että esimerkiksi koulussa niin tällä hetkellä oppilaat ja opettajat, vanhemmat työstää tätä koulun tarinaa. Vanhaa, mistä me ollaan tultu ja mihin me halutaan olla menossa. Ihan alussa, mutta sitä työstetään. Sitten me yritetään täsmentää ydinteemat, jotka kaikkea kehittämistä ohjaa. Sitten täsmennetään edelleen toimintalinjoiksi, konkreettiseksi asioiksi. Ja kokeilut ovat ne käytännön työkalut, joilla me tehdään töitä. Eli me lähdetään sillä lailla kyllä tästä kokeiluyhteiskunnasta, että ne kokeilut on olennaista, mutta kokeilut ilman kolmea edellistä ei toimi, vaan niillä rakennetaan jotakin. Sitten me yritetään tunnistaa kriittiset polut. Ja tämä kriittiset polut on niitä, joissa juuri nyt on pakko tehdä jotakin, jotta päästään eteenpäin. No mikälaista tarinaa me nyt yritetään kertoa? Tämä on mun tulkintani tällä hetkellä ja tämä ei ole mikään me säätiön tai me koulukehittäisiin sen hyväksytty tulkinta, mutta kyllä me aika paljon puhutaan siitä, että entäpä jos neuvolat, varhaiskasvatus, oppivelvollisuuskoulutus, oppilashuolto, nuorisotyö, perhetyö, kodinhoitoapu, kulttuuri, sivistys, olisi kaikki yhtenä hallinnollisessa kokonaisuutena. Ainakin nämä, mistä Matti puhui tuolla jo aikaisemmin. Eli meillä ei olisi enää mitään erillistä oppilashuoltolakia, vaan tämä ei olisi erillistä huoltoa, vaan se olisi normaalia koulun toimintaa. Ja sitten psykologit, kuraattorit, terveydenhoitajat, nuorisotyöntekijät, perhetyöntekijät, yhteisöpedagogit, musiikkiterapeutit, toimintaterapeutit ja muut sen semmoiset olisi luonnollisia kouluyhteisön työntekijä. Heillä olisi yhteinen lähiesimies. Esimerkiksi tuolla Espoossa Juvanpuiston koulussa muistaakseni on musiikkiterapeutti. Siellä on rehtori ja koulu itse päättänyt, että niillä rahoilla, mitä on käytettävissä, niin otetaan musiikkiterapeutti kouluun. Tosi loistavia tuloksia. Monet semmoiset asiat, jotka ei vastaanotolla aukea, niin pistetään pieni kokoelma soittimia eteen ja soitetaan, niin yhtäkkiä ne hiljaiset hiiret ovatkin aktiivisia yhteisön jäseniä. Lea Pulkkinen on tästä kertonut hyvin mielenkiintoisia kansainvälisiä esimerkkejä, joihin en ole vielä tutustunut, mutta kuulostaa hyvin lupaavalta, että on olemassa valmiit mallit tälle puolelle. Meidän pitäisi uskaltaa ottaa niin kuin uusia osaajia opettajien rinnalle. Sitten yksi kiinnostava asia on tämä, että meillä olisi suunnitelmallinen tuki sieltä raskauden alusta suurin piirtein, niin ei mihinkään tiettyyn oppivelvollisikään, vaan siihen, kun jonkinlainen toisen asteen koulutus on suoritettu. Joko siis tämä vanhanmallinen koulutus tai sitten joku räätälöity koulutus, tai ainakin 18 ikävuoteen, niin kuin lapsen oikeuksien sopimus edellyttää. Ja sitten ne, jotka on hitaasti aikuistuvia tai muuten erilaisia, niin lastensuojelulain tuonne jälkihuollon takaikään saakka oli suunnitelmainen polku 21 ikävuoteen. Tämmöisistä keskustellaan. Hyvin mielenkiintoinen on sitten tämä ajatus, että entäpä jos opetussuunnitelmassa olisi 2 vuosiviikkotuntia yhteistoiminnan oppimiseen ja opettamiseen. Siis tämä yhteistoiminta olisi ihan luonnollinen oppiaine. Ja silloin kun sitä joututtaisiin opettamaan, niin silloin myöskin opettajat oppisivat yhteistoimintaa. Eli se olisi vakiintunut sellaiseksi asiaksi. Se ei ole siis vain halun asia. Yhteistoiminta ei ole vain halun asia, vaan se on osaamisen asia. Ja sitä siellä kouluissa tällä hetkellä keskustellaan nyt, että nyt on saatu 1 viikkotunti jo Saunalahteen ja 4 ensimmäistä tuntia syyslukukauden aikana Lohjaan. Aikamoista taistelua opetussuunnitelman ja tuntijaon kanssa, mutta on saatu aikaan. Ja nyt niin kuin keskustellaan siitä, että mikä olisi tämmöisen me-tunnin opetussuunnitelma. Tosi jännää, kiinnostavaa keskustelua. Kai Alhanen vetää tätä esimerkiksi rehtoreiden sparrauspiireissä ja sitten henkilöstön kanssa käydään samaa keskustelua. Nämä ydinteemat tällä hetkellä on se, että meidän pitäisi se syrjäytyminen vähentäminen saada perusopetuksen päätehtäviin mukaan. Ei vain pedagogista, vaan että se on mukana siellä. Nyt tämä on me-säätiön toimeksianto. Tietysti voidaan sanoa, että yleisesti hyvinvointi. Mutta mä puhun tällä kielellä nyt.
Toinen on sitten se, että meidän täytyy saada se kehitys näkyväksi oppilas- ja koulutasolla. Syrjäytymiskehitys, se täytyy saada mitattavaksi, näkyväksi. Me puhutaan aika paljon toiminnanohjauksesta yritysmaailmassa ja terveydenhuollossa on kehitetty hyvin pitkälti digitaalisia toiminnanohjauksen järjestelmiä. Tämä on täysin niin kuin alkeellinen alue koulumaailmassa ja sosiaalipalveluissa. Ja kuitenkin meillä on ihan valmiita yksinkertaisia malleja. Mitä monimutkaisempi tuen tarve on ja ympäristö on, niin sitä tärkeämpää on se, että meillä on digitaaliset välineet, joilla me hallitaan sitä. Sitten tämä bioekosysteeminen tulkinta lapsen kehityksestä kaiken perustaksi. Sitten me puhutaan tästä yhteistoiminnasta, dialogiloikasta. Kestävä systeeminen uusiutuminen on se, mistä jatkuvasti puhutaan. Sitten me puhutaan digitaalisuudesta, skaalautuvuudesta. Tämä on hirveän vaikea asia. Siis meidän julkisissa palveluissa, kuntapalveluissa ei ole totuttu kehittämään niin, että tulisi yleistettäviä toimintamalleja. Siellä on kustomoituja, paikallisesti sovitettuja toimintamalleja. Työntekijöiden osaamiseen ja aikaan ei sisälly tällaista raportointia, jossa kuvattaisiin, että miten tämä yleistetään, puhumattakaan siitä, että sitä levitettäisiin. Ja sitten me sovelletaan palvelumuotoilua siellä. Ja sitten on kustannusvaikuttavuus. Nämä on nyt tällä hetkellä ne ehdokkaat, että millä meidän toimintaa ohjataan. Sitten meillä on iso joukko näitä toimintalinjoja. Tarinat, luokka, työyhteisö, toimintakeskus, tilat, oppilaan tuki. Ja sitten meillä on kokeiluja. Ja voisi sanoa, että joku tämmöisessä kentässä me nyt toimitaan. Ja yritetään. Nyt kun uusi ohjelmajohtaja tulee, niin hänen tehtävänsä on ottaa tämä operatiiviseen hallintaan sitten. Kaikki muuttuu ajassa. Mitä me ollaan sitten tehty konkreettisesti? Muutamia esimerkkejä. Metunnit on nyt käynnissä. Niitä testataan, opetellaan, mitä ne voisi olla. Oppilaan tuo digitaalisesta toiminnanohjauksesta tehtiin esiselvitys yhden startup-yrityksen kanssa ja pari kuukautta. Ja se on nyt keskustelussa sitten, että miten sitä jatkettaisiin. SDQ-vahvuudet, vaikeudet, se saadaan se sovellutus Wilmaan. Ilmeisesti ensi viikolla saadaan toimimaan. Ja tällä hetkellä testataan jo sen käytettävyyttä. Se on ensimmäinen askel tähän digitaaliseen toiminnanohjaukseen. Ideana on se, että kaikilla ammattihenkilöillä olisi ainakin yksi yhteinen työkalu, jonka käyttöä ja soveltamista. Se ei ole mikään ratkaisu, se on vain niin kuin ensimmäinen askel tähän suuntaan. Sitten me testataan syrjäytymiskehityksen kuvaamista kolmella ydintielolla, eli oppilas- ja koulutasolla, eli tuen vaativuus, tuen hallinta ja kesto, jaksojen kesto. Ja tässä tehdään nyt tämmöistä anonyymiä tilastoseurantakokeilua saunalaisen puolella. Sitten hyvin kiinnostavaa on tämmöinen syrjäytymiskehityksen kannalta kriittisten tapahtumien seuranta koulussa. Eli taas jatkuva tilastoseuranta, kuukausittain päivittyvät tilastoraportit. Meillä on se ajatus, että kerran kuukaudessa tulisi tämmöinen visuaalisesti hyvin suunniteltu raportti, joka kertoisi syrjäytymiskehityksestä yksittäisten koulun sisällä ja edelleen sitten tarvittaessa koko kunnassa. Sitten on hyvin mielenkiintoinen pieni kokeilu, jossa oppilaan ja opettajat varaavat semmoisen vartin tunnin, puoli tuntia, kuinka nyt tarvitaankin, ihan hyvinvointikeskusteluun. Se tarkoituksena on se, että opettaja katselee oppilasta silmiin ja on hiljaa. Mitä sinulle kuuluu? Aika innostuneita on tämä. Tämä on järjestetty ilman mitään ylimääräistä asiaa. Sitten on yhden luokanopettajan kokeilu tämmöinen tsemppikeskiviikko, eli keskiviikoksi koulu on varannut luokanopettajalle koko päivän haastavien oppilaiden kanssa keskusteluun. Siellä rehtori, luokanopettajat ilmoittaa rehtorille, että nyt meillä on vähän tämmöisiä haasteita Pekan kanssa. Ja rehtori valitsee sitten, ja yleensä tämä on semmoinen 3-4 tuntia oppilaan kanssa. Joka keskiviikko työskennellään muutama viikko ja siinä välillä. Tämä on osoittautunut hyvin yksinkertaiseksi tavaksi auttaa oppilaita. Vaativan erityisen oppilaiden pienryhmäkokeilu HUSin lastenpsykiatrian kanssa tehdään. Eli vanhempien ja oppilaiden pienryhmillä yritetään korvata yliopistosairaalan poliklinikkakäyntejä. Ja aika menestykselliseltä tuntuu. Luokan toiminnan ohjauksessa meitä on useita kokeiluja käynnissä. Ja sitten on tämmöisiä erilaisia me vanhemmat ideoita. Ne on niin kuin vanhempien toimintaan. Eli kaiken kaikkiaan me yritämme tukea lasten kehitystä aikuisiksi. Me vähennämme lasten syrjäytymistä
kustannusvaikuttavaksi. Se, mikä on ihan olennaista, on nyt se, että syntyykö uskottava tarina tulevaisuudesta, jossa kukaan lapsi ei syrjäydy, sekä halu ja osaaminen ja rakenteet, jotka yhdessä muuttavat tätä tarinaa todeksi vuoteen 2050 mennessä. Se iso pulma on se, että vastuutoimijat eivät hahmota päämäärätietoisen laajan kestävän uusiutumisen välttämättömyyttä eikä sen systeemistä luonnetta. Kehitetään kikkakolmosia, mutta ei mitään kestävää uusiutumista. Ja tänään me keskitytään uskottavaan tarinaan ja miten se toteutetaan. Ja ennen kaikkea yhteistoimintaan. Olemme vasta aivan alussa. Ja se, mitä sanoin, niin on paljon vielä henkilökohtaista tulkintaa. Mutta tämä on kuitenkin tärkeintä. Kiitos. Kiitoksia Matti todella kiinnostavista ajatuksista. On ollut ilo seurata tätä ohjausryhmän jäsenenä ja mitä siellä on tulossa. Minkälaisia kysymyksiä ja ajatuksia haluaisitte Matti Rimpelälle esittää? Päivi tuolta tulee. Samalla kun viedään mikkiä eteenpäin ja tuolla on toinenkin puheenvuoro, niin mä annan Matille heitän täällä tällai entisenä musiikkiluokan opettajana vielä siihen oopperaan lisäajatuksen, että oopperassahan on kaksi eri tapaa laulaa, aaria ja resitatiivi. Resitatiivi vie juonta eteenpäin, onko se resitatiivi ehkä sitten sitä meidän niin sanottua yhdyspinnan tai rajapinnan keskustelua, mitä me tullaan tekemään siitä. En tiedä, mutta siitä saat mä uuden ajatuksen. Mä en osaa oopperan juttuun vastata muuta kuin, että mä en kertonut, että meillä on myös oopperan kummituksia. Ja eilen, kun me oltiin koko päivä Kisakalliossa pohtimassa, erityistyöntekijät oli paikalla, niin siellä tuli just esiin, että he kokevat, että he ovat oopperan kummituksia. He eivät pääse mihinkään mukaan, ei kuoroon, ei orkesteriin, ei solistin rooliin, vaan he pyörivät siellä ihan niin kuin jossakin taustalla. Mutta tähän, me ei puhuta lainkaan rajapinnoista eikä yhdyspinnoista. Itse asiassa mietin, kun olin tuntemattomasta sotilasta katselemassa, että jaha, pojat, siellä oli yhdyspintojen yli yhteistyötä järjestämässä. Kokonaan sanat, yhdyspinnat ja rajapinnat on sellaisia, mutta siis on jännä, että kun menet yritysjohtamiseen, ei siellä puhuta yhdyspinnoista eikä rajapinnoista. Siellä puhutaan tiimityöstä, kompleksisten kokonaisuuksien hallinnasta. Siellä ei kuule sanaa rajapinta eikä yhdyspinta. Kyllä, ja mehän kuultiin tässä jo päivällä aamupäivällä paneelissa ansiokas kommentti Ismo Korhoselta tästä asiasta, että mitä kunnassa on voitu tehdä, kun on voitu paikallisesti näitä siiloja purkaa. Mutta nyt mennään. Päivi Lyhykäinen, ole hyvä. Joo, hyvää iltapäivää. Päivi Lyhykäinen edelleen OAJista. Tuohon itse asiassa edelliseen kommenttiin tästä oopperasta, niin ihan nopea vastaus, että miksi huoltajat oli siellä solisteja? Koska huoltajat on siis, ei huoltajat, vaan läheiset aikuiset. Ahaa, mä jotenkin itse ajattelin, että lapsen pitää olla se. Ei vaan lapset, vaan katsomossa. Me kaikki järjestämme tämän lapsia varten. Ja se olennaista on se, että äänestääkö ne jaloillansa vai tuleeko ne uudelleen tänne oopperaan, mitä me järjestämme. Ja yleensä nouseeko ne seisomaan ja taputtaa niin kuin te teette, tai jopa ulvoo, niin kuin joskus oopperassa kuulee. Okei, no sitten mä menen ihan asiaan, toisenlaiseen asiaan. Nythän on tullut, tämä syrjäytymisen ehkäiseminen on ihan hirvittävän tärkeä. Kiitos, tämä on hirveän hyvä asia. Nythän meillä on hirveän paljon tutkimusta siitä, että varhaiskasvatus on ehkä paras keino syrjäytymisen ehkäisyyn. Että jos me saataisiin meidän kaikki lapset, alle kouluikäiset lapset osallistumaan pedagogiseen varhaiskasvatukseen, tämä työ, mitä tehdään peruskoulussa, tulee olemaan huomattavasti helpompaa. Tai näin minä ainakin ajattelen. Toinen asia, mitä mä tuosta esityksestäsi tai nousi esiin, on tämä, että jos kouluun tulee useampia ammattiryhmiä toimimaan, niin on hirvittävän tärkeää muistaa, että jokaisella ammattiryhmällä on oma tehtävänsä. Eli ei voida mennä sotkemaan ihmisten osaamista keskenään sillä tavoin, että tässä kohtaa tietysti minä totean, että siellä on ainoastaan opettajat, jotka opettavat. Ja musiikkiterapeutti on sitten musiikkiterapeutti. Yhteistyötä pitää tehdä, mutta niitä ei saa sotkea. Ja sitten kolmas asia vielä tästä me-tunti-asiasta. Tuo on minusta aivan loistava
ajatus kaiken kaikkiaan, että sitä halutaan lisätä. Kouluissa on hirveän paljon tällä hetkellä ehkä sitä kohtaamisen vaikeutta jo pelkästään ajan puutteen takia. Miten opettaja ehtii kohdata jokaisen oppilaan? Näillä tunneilla saataisiin varmasti hirveän paljon hyvää aikaiseksi, ja silloin ne opettajat pystyisivät myös tunnistamaan sen nuoren, lapsen tai nuoren mahdollista syrjäytymistä huomattavasti paremmin kuin tänä päivänä. Nämä olivat kommentti. Vain lyhyt jonkinlainen vastaus Juuse Leskisen sanoin. Mun toimeksianne ollaan pääarkkitehtinä me koulukehittämisessä. Ja Juuse joskus kirjoitti, että mitä sellainen mies pyrkii kunnanvaltuustoon, jonka polkupyörä on ulkona sateessa. Eli varhaiskasvatus on mulla se kunnanvaltuusto ja mun polkupyörä on nyt se peruskoulu ja sen mä yritän saada pois sateesta, enkä pyri sinne varhaiskasvatukseen nyt, vaikka tiedän, että se on tärkeää. Tämä on toimeksianto. Yritän sen tehdä mahdollisimman hyvin. Jossakin seuraavassa vaiheessa tulee varhaiskasvatus ja tämmöiset mukaan, mutta mesätiönkin resurssit eivät ole rajattomia. Otetaan elefantti pala palalta. Joo, Jukka Mäkelä THL:stä. Kiitos Matti taas inspiroivasta luennosta. Ihan tähän varhaiskasvatukseen, joka taas on sitten mun erityiskiinnostuksena, että niin tosiasia on, että vain hyvä varhaiskasvatus voi ehkäistä syrjäytymistä, koska siellä syrjäytymiskehitys usein alkaa, koska siellä jo lapsia jätetään ulkopuolelle. Eli et ihan nämä samat periaatteet, kun me koulussa on, niin täytyy viedä hyvään varhaiskasvatukseen, jotta se lähtisi ehkäisemään syrjäytymistä, mutta mun kommentti oli, että kiitos tästä kytköksestä edelliseen puheenvuoroon. Tuossa kävi ilmi, että näiden kaikkein vaativimman erityisen tuen lapsille järjestetään yhdessä heidän vanhempiensa kanssa ryhmänmuotoista tukea Saunalahden koulussa, koska tämä on semmoinen, minkä takia toivoin Family School-esitystä tänne Suomeen, että meillä tarvitaan kipeästi näitä uusia malleja, joissa vanhemmat tulevat resurssiksi, ilmaiseksi resurssiksi, niin kuin Neil sanoi, auttamaan lapsia käymään koulua. Ja tuossa sun esimerkissä niin ilokseni kuulin, että Saunalahden mallissa jo näin tapahtuu. Tämä pienryhmätoiminnan kehittäminen koulussa, siis vanhempien pienryhmätoiminnan, lasten pienryhmätoiminnan ja vanhempien lasten yhteinen pienryhmätoiminta, niin se on mesäätiön erityisessä intressissä tällä hetkellä. Ensimmäisenä saatiin tämä erittäin vaativien autti-oppilaiden pienryhmät käytiin, mutta sitä nyt yritetään laajentaa ja lähteä siihen, että se olisi yksi ihan ydintoiminta. Ja sitten mä palaan vielä tähän, että meillä on vähän tapana semmoinen keskustelu, että kun meillä on nyt perusopetuksesta puhe, niin aika moni sanoo, että joo, mutta tärkeämpää on joku muu. Että hoidetaan nyt pala kerrallaan, puhutaan tällä kertaa perusopetuksesta, eikä siitä, että mitä joku muu tekee. Enkä mä oikein lähtisi siitä, että vain varhaiskasvatuksessa tai vain kotona, vaan tämä on nimenomaan suuri urakka, jossa meidän täytyy uskoa tulevaisuuteen vielä silloinkin, kun ollaan 18-vuotiaita ja ollaan menetetty 18 vuotta. Mä oon ensimmäinen työpaikka, niin on ollut pari vuotta syöpähoitolaitoksessa. Opiskeluaikana ansaitsin asunnon ja toimeentulon siellä ja siellä mä opin jo 60-luvun loppupuolella, että on oltava toivoa ilmassa, vaikka näyttää siltä, että enää mitä voidaan tehdä, niin on pistää tippoja joka yö ja jotakin letkuihin. Ja tätä mä ajattelen syrjäytymisen ehkäisystä, että jokaisen lapsen kannalta tämä kannattaa tehdä jotakin. Joo, puheenjohtaja. Eli voinko mä? Okei, Matti, mulla oli vielä yksi kommentti, että minä haluaisin kiittää sinua tästä puheenvuorosta, koska kun mä kävin läpi näitä tavallaan tämmöisiä toimintakulttuurisia periaatteita ja peruslähtökohtia, mitä sulla tässä oli, ja sitten mä lueskelin samalla tätä tämmöistä meidän ydinviestiajattelua, mihin me ollaan koitettu kiteyttää LAPE-muutoksen näkökulmasta, että mitä me tehdään, niin minusta tuntuu, että meillä oli ihan samat asiat. Että tavallaan tämä mesäätiö näkökulma, mitä esitit tässä ja nämä, mitä me yritän tässä LAPE-muutoksessa tehdä, niin tämähän on ihan samaa työtä. Että on tosi tärkeä nähdä se iso kansallinen prosessi, että kuinka nämä juuri tämä esimerkiksi sitä, että palvelut on ihmisiä ja lapset kasvaa yhteisössä, niin sitähän me koko ajan
tehdään. Että oikeastaan ainoa, missä, mitä mä mietin, jäin niin kuin pohtimaan, oli se jotenkin tämä kysymys tästä vanhemmuuden tuesta, mutta siinä voi olla kysymys myös siitä, että jos ajatellaan tätä lapea vanhemmuuden tukea, niin mehän nimenomaan niin kuin tuodaan osaamista niille lasten muille läheisille kuin vanhemmille, jotta he osaisivat niin kuin tukea entistä paremmin vanhempia. Että tavallaan se vanhemmuuden tuen vahvistamisen näkökulma, mikä Lapessa on, niin ulottuu niihin juuri sinun mainitsemisiin lapsen läheisiin. Jos mä saan vielä tähän saada kuitenkin kaksi lyhyttä kommenttia. Mä oon tavattomasti ihastunut ton Jaana Hallamaan tuoreeseen kirjaan Yhdessä toimimisen etiikka. Ja siitä sovellan tähän suoraan, että kaikki lapsen lähellä toimivat aikuiset ovat itsenäisiä toimijoita. Ja me emme koskaan tiedä, kuka heistä on tärkein. Juridisesti tärkein on vanhemmat, mutta se lapsen sen hetkisen tilanteen kannalta niin voi joku muu olla tärkein. Ja toinen on sitten se, että nämä yhteiset periaatteet on helppo löytää. Mä oon käynyt läpi 1970-luvun komitean mietinnöt kaikki. Ja sieltähän ne löytyy hyvin kirjattuna. Erittäin hyvä. Varsinkin sosiaali- ton periaatekomitean jatkomietinnöstä vuodesta 1973. Kaikki se, mitä tänään on puhuttu, niin löytyy sieltä. Meillä on vaan tämä savolainen projekti, että toteuttamista välillä valmis.